Monille suomalaisille goottikulttuuri on tullut tutuksi Finlandia-voittaja Sofi Oksasen säväyttävän ulkonäön myötä, mutta eivät muutkaan gootit massaan huku, päinvastoin. Vaikka gooteilla ei ole yhteistä ideologiaa, he haluavat hätkähdyttää, kyseenalaistaa ja leikitellä rooleilla. He pitävät muun muassa 1800-luvun romantiikasta, kauhutarinoista ja raskaasta metallimusiikista. Suomi on yksi goottikulttuurin pääpaikoista. Goottien ilta Anvil-klubin hämärässä puolenyön jälkeen on kuin juhla vampyyrin synkässä linnassa. Kauhutarinoita, punaisia ruusuja, hautausmaita, linnanraunioita, korsetteja ja nahkasaappaita rakastavia gootteja yhdistää ulkomuoto ja raskas rock. Tulenpunaiset tai violetin väriset hiukset, valkoisiksi puuteroidut kasvot ja aavemainen katse kuuluvat myös gootin tyyliin. Yhteistä ideologiaa ei ole. Gootteja on monenlaisia. Mun edustamani goottiuden alalaji niin ehkä tähtää sellaiseen ylpääseen dramatiikkaan. Mutta kyllähän se skaala menee niin kuin ihan majesteettisuudesta niin kuin punk-räyhäämiseen niin kuin gootella, että jotkut on ylpäitä ja jotkut alhaisia. Kirjailija, larppaaja Mike Pohjola kuuluu ryhmään, joka ihailee viktoriaanisen ajan 1800-luvun romantiikan irvokkaimpia ja synkimpiä aiheita. Kauhua, vampyyritarinoita, aaveita ja hautausmaita. Ehdottomasti romanttinen ahdistus tuberkulooseineen ja sulkakynineen on tärkeä osa goottikuvastoa. Aika monet on varmaan inspiroituneet jostain Dracula-tarinoiden naisista runsaan kaula-aakkoinen korsetteineen. Samoin kuin monet on inspiroituneet niistä Dracula-tarinoiden vampyyreistä. Kauhuelokuvat ja vampyyritarinathan hyvin suoraan käsittelee kuolemattomuutta ja kuolevaisuutta ja näitä asioita, mitä ikään kuin virallisessa yhteiskunnassamme ei saisi edes mainita. Tietysti tämmöinen kuolematon vampyyrihahmo, joka on samaan aikaan siunattu kuolemattomuudella, mutta myös kirottu sillä, niin on äärimmäisen viehättävää. Mike Pohjola ja Suomen kuuluisin gootti, Finlandian voittanut Sofi Oksanen, ovat goottien älymystöä. Taiteilijoita, kyseenalaistajia ja ajattelijoita. Itse mä haluaisin tuoda oikeudenmukaisuutta yhteiskuntaan. Ja nyt kun uusliberalismi on tuhoutunut, niin jopa pääministerimme on herännyt amerikkalaisten pääomasijoittajien luomasta unestaan. Englannissa 1970-luvulla syntynyt alakulttuuri on saanut nimensä sanasta gothic, kauhu. Yhteistä on pukeutuminen. Gooteilla on omat kauppansa ja kampaamonsa. Monisävyisempi violetti. Nyt sitten laitetaan kuiturastoja, eikö niin? Yes. Ja sinistä kreppikuitua sinisten rastojen kanssa ja violettia kreppikuitua violettien rastojen kanssa. Miltä näyttää? Musta näyttää aika hyvältä. Näytäs takaa. Goot leikkivät sukupuolirooleilla. Miesgootti voi meikata ja pukeutua hameeseen. Gootti nainen korostaa naiseuttaan ja haluaa erottua nykyihanteesta, blazeriin ja pitkiin housuihin pukeutuvasta maratonia juoksevasta businessnaisesta. Erittäin naisellinen, että on näyttävät meikit ja hiuksiin panostetaan, että se uusi villitys, mikä nykyään on, niin on kaikkea tällaisia niin kuin kokleseiksi näitä kutsutaan, että hitsaajalla sittenhän nämä kai on. Ja sitten hiuslisäkkäillä saa helposti ison tuka. Mutta sitten on näitä hyvin romanttisia, niin sitten on tosiaan tuollaisia kauniita korsetteja ja hameita. Toi kulmakarvojen ajelu, niin se tuntuu olevan vuodesta toiseen, että on, ja iso tukka on kanssa. Yksi asia, mistä mä itse kanssa tykkään, on nimenomaan tämä naisellisuus, että omistan korsetteja ja käytän lähinnä hameita. Monet on sitä mieltä, että esimerkiksi korsetti oli 1800-luvulla se oli naisen alistuksen väline, mutta nykyään se on otettu omaan käyttöön vähän samalla tavalla kuin mustahiuset voi puhua negereistä ja hommat voi heittää hinttivitsejä niin, että se on ikään kuin emansipatorista. Niin samalla tavalla naiset voi käyttää korsettia, joka on mukava ja tukee selkärankaa ja tällaista ilman, että se on alistavaa vai päinvastoin voimistavaa. Pitää sanoa, että semmoinen pitsikootti hempeily ei ole ehkä kuitenkaan ihan mun juttu. Mä ostin tämmöisen hameen.
missä on aika paljon sit koristeita. Et siinä on käsirautaa, tuommoista pienoismallia siitä ja vetoketjua ja sit nyöriä. Semmoinen tietty ehkä etäinen niin kuin ylväs kauneus on se, mitä siinä haetaan. Yleensä siinä on semmoista tiettyä majesteetillisuutta. Siihen liittyy hyvin, hyvin vaalea iho ja sitten hyvin vahva meikki. Totta kai yritetään antaa viesti itsessä. Sen takia esimerkiksi liikemiehet pukeutuu kalliiseen pukuun, kun ne haluaa olla uskottavia. Niin me halutaan olla katuuskottavia niin sanotusti. Gootit haluavat näyttää synkiltä, aavemaisilta ja dramaattisilta. Tärkeitä ovat värit. Usein sanotaan goottien keskuudessa, että violetti on uusi musta. Se on yksi parhaista ja kauneimmista tehoista väreistä mustan kanssa. Jotkut pitää viininpunaisesta tai sähkön sinisestä, mutta mulle violetti on tärkeää. Rock-henkeä goottiasuun tuovat sotilasmaiset saappaat. Ihmiset haluaa joko tällaisia, missä on kunnon pohja. Ja tässähän tulee tosi paljon pituutta lisää. Mitään sotilaallisuutta musta ei ole, koska olen sivari. No, että se erittäin pehmeät saappaat, mutta kyllä se on tietysti tällainen industrial henkisyys, mihin joskus sisältyy myös sellainen fasismin ja militarismin niin kuin, kuvaston uudelleen kontekstualisointi ja kyseenalaistaminen. Goottien kuvastossa ovat kauhu, rakkaus, erotiikka ja kuolema aina mukana. Siihen ehkä liittyy sellainen tietynlainen niin kuin realismi maailmankatsomuksen niin kuin, tai maailmaa kohtaan, että se kuolema on tosi niin kuin, lähellä koko ajan, että sitä ei just pitäisi sulkea pois, vaan nimenomaan, että siitä voi niin kuin puhua ja siitä voi tehdä taidetta ja niin edespäin. Kuolema on piilotettu yhteiskunnasta, laitostettu niin, että toisin kuin 100 vuotta sitten, niin kaikki lapset olivat nähneet kuolleen isoäidin tai isoisoäidin tuvassa makaamassa, mutta nyt nykyään kukaan ei nähnyt kuolleita ihmisiä. Ja eletään markkinavoimien luomassa ja ylläpitämässä illuusiossa, että kuolema ei olemassakaan, me ollaan kaikki kuolemattomia. Mustiin pukeutunut aavekasvoinen gootti saattaa näyttää pelottavalta, Draculan linnan vampyyriltä tai kuoleman lähettiläältä. Gootit ovat kuitenkin sovinnollista ja suvaitsevaa väkeä. Musta tuntuu, että useimmat goottityylin edustajat on vähän semmosia hiljaisempia ja pohdiskelevempia ja tykkää olla enemmän omissa oloissaan. Tietysti aina tulee huutelijoita, mutta itse asiassa Suomi, Ruotsi ja ehkä Saksa on tällaisia goottikulttuurin suorastaan niin kuin pääpaikkoja. Et enemmän Englannissa huudellaan kuin Suomessa. Mutta välillä tietysti tulee tällaisia öisiä humalaisia örveltäjiä valittamaan, että miksi jätkellä on violetit hiukset. Tässä tuntee itsensä aika valjuksi. Mutta me jatkamme värikkäin aiheen jälleen viikon kuluttua, eli nähdään taas ensi keskiviikkona. Hei!